Rypitkää pois täältä! Arvatkaas minkä takia. Mä oon julkaissut mun vanhoja videoita ihan vaan sillä, että tää tili pysyisi elossa hetken aikaa, koska mun on pitänyt keskittyä täysin opiskeluun. Nyt mä haluan teiltä kuulla arvauksia. Mitä mä opiskelen? Mikä musta tulee nytte? Mä oon ravintolakokki pyörätuolissa. Niin mikä on mun toinen ammatti? Any guesses? Hei! Mutta kumminkin, mulla on myös toistakin ilmoitusluontoista asiaa. Me muutettiin Lappiin mun opiskeluiden perässä mun vaimon kanssa. Ja sitten perhesyistä muutetaan takaisin etelään. Mä en malta odottaa, että mä pääsen näyttää teille sen asunnon. Se on jotain sellaista, mitä tosi monet kämpät ei oo. Ihan täysin meidän lainen. Siitä mä en edes sano mitään, että arvatkaa, koska mä en usko, että teistä kukaan voi arvata, että mihin tai miten me tullaan muuttamaan. Mutta ihan sikasiisti kokemus on ollut asua Lapissa, siitä me puhutaan vielä. Puhutaan todellakin siitä Etelä-Suomen ja Lapin eroavaisuuksista. Ja on ihan sikana story time kertynyt ja en mulla odottaa, että mulla on aikaa taas teille. Ja sitten me ehkä päästään jopa livejen pariin. Nyt pitää alkaa valmistautua nukkumaan. Huomenna on viimeinen päivä.